on tää nyt reteetä. T-paita silti ajella vähän tämmöstä klassikkomopedia. Ei oo kiire mihinkään. Koko elämä niin sanotusti aikaa. Tämmöset ylämäet on vaan vähän pahoja tälle, että kun eihän tää mihinkään oikeastaan kulje. Mä olisin ottanut, että tää olisi kulkenut vähän enemmän, mutta toisaalta se 1,6 hevosvoimaa silloin vuonna 82, niin eipä se tietenkään ole mikään yllätys, että se ei sit nykyään standardilla ihan kauheasti kulje. Että aikamoista köröttelyyhän tää nyt sit on, mutta mut antaa olla. Mihinkä sitä on kiire valmis maailmassa? On tää tietenkin vähän mielenkiintoista, että kun tää oikeesti menee vaan tätä noin 30. Mutta ei tuu ainakaan ylinopeussakkoja, täytyy kaikki ajatella positiivisesti. Ei voi vahingossakaan ajaa ylinopeutta, kun pyörä kulkee tällaista nopeutta. Ja aina unohtuu näyttää käsimerkki, kun eihän tällaisessa mopussa mitään vilkkuja oo, niin periaatteessa ne pitäisi kädellä näyttää näin, mutta eipä niitäkään aina muista. Sanotaan nyt näin, että kyllä tää terapia ainakin on, että voi ajella tälleen. Ja joo, mä tiedän, aina pitäisi ajaa pitkä ajotakki ja hanskat kädessä ja näin, mutta nyt on kyllä niin lämmin, että ei vaan niinku pysty. Ja kun vauhti, no mittari huitelee 40, mä luulen, että se todellinen vauhti jotain 25 luokkaa tai jotain, niin eipä nyt itsellä nyt niin väliä, mutta jos mopoon tulee jotain, niin se on vähän harmillisempi keissi. Mutta tää on kyllä sellainen kesämopo, että ei tällä saa kyllä kiire olla mihinkään. Mut mä jotenkin oikeesti odotin, että olisi ollut vähän ehkä astetta äkäsempi, mutta että on tää nyt sillä, että kyllähän täällä nyt niinku kyllä tähänkin varmaan tottuu, mutta ei täällä nyt ehkä viitti minnekään Utsjoelle asti lähtee, että hienosti tuntuu moottori toimivaa ja vaihteet toimii ja kone kiertää sillä lailla iloisesti kuitenkin. Vähän siellä resonoi joku lämpörauta tai joku, mutta kokonaisuutena kuitenkin aika jees. Mun mielestä tää on niinku sellaisissa OK-säädöissä, että tällaisia ne mopot on silloin aikana ollut. Ja kyllä se ymmärtää nyt, kun tällaisella ajaa, että minkä takia mopon nopeusrajoitus on se 45, että kun eihän tää tosiaan sitäkään kulje. Oho, tuli välivapaa kiihdyttäessä. Ja mopolla pitäisi aina muistaa ajaa tässä tien reunassa. Itse asiassa nyt mennään kovempaa alamäkeen muuten sillä että on kytkin pohjassa. Kun että olisi niin kuin veto päällä. Se nyt ei ole mikään yllätys, että tämmönen vanha mopo rullaa alamäkeen kovempaa kuin mitä kulkee. Ja kun tässä on se ongelma tavallaan, kun tää on museomopo, okei. Okay. Tää on sillä lailla edullista vakuuttaa ja onhan tää niinku hieno reitteen alkuperäiskuntoinen, mutta sehän tässä on ongelma, kun tähän ei saa periaatteessa mitään muutoksia tehdä, että ei saa esimerkiksi välityksiä muuttaa. Mä en tiedä, että tässä tuntuis vähän siltä, että ihan kun siinä olisi vähän voimavaroja, että jos olisi piikin isompi eturatas, niin mä luulen, että voisi kulkea aika paljon iloisemmin, mutta kun mä en tiedä, saako sellaistakaan tällaiseen muuttaa. Tää on tällaisen 19-vuotiaan mopojonnen nimissä tällä hetkellä tää mopo, ja tosiaan ikää tällä on nyt 39 vuotta museorekisterissä. Ja vakuutusosakasko oli 61 euroa ja olisi ollut 11 senttiä vuosi. En viittynyt alkaa kilpailuttamaan, kun ajattelin, että jos muutaman euron säästää, niin siihen ei mun talous välttämättä kaadu. Niin otin ensimmäisestä paikasta, mihin soitinkaan. Ja 61 euroa osakasko, eli on niin kuin varkaus, ilkivalta, palo, mun mielestä eläin. Turvat. Täyskasko olisi ollut sitten 160, 100 enemmän vuodessa, mutta mä ajattelin, että tällaisenkin jos lunariin vetää, niin se on aika pieni todennäköisyys sitten. Ja kun siinä on se riski just, että kun sitä ei oikein tiedä, että mitenkä vakuutusyhtiö arvottaa tämän pelin, että jos heidän mielestään tämä onkin vaikka vain 500 euron mopo. Et mä ajattelin, että se osakasko ei maksanut kuin muutama kympi siellä liikennevakuutuksen päälle. Et pelkkä liikennevakuutus olisi ollut 39 euroa, niin 22 euroa oli sitten se osakasko siihen päälle. Mä ajattelin, että se oli ihan reilu diili. Ja joo, kyllä nyt kun tarkoitus oli siis ajella tuonne Tampereen toiselle puolelle, niin on vähän sellainen fiilis, että olisiko sitkin kannattanut lähteä vaikka sillä 890-sellä dukella. Ois voinut olla vähän hauskempi. Tai ei hauskempi välttämättä, varmasti tää on hauskempaa, mutta se, että se olisi ollut vähän rivakampaa matkan tekoa. Mutta toisaalta täällä kun menee, niin saa aika hyvin kyllä rusketusta. Olisi melkein pitänyt pistää varmaan aurinkorasvaa, että ei tuu mitään palovammoja. Täytyy nyt taas opetella tähän oikeassa reunassa ajamiseen, kun tää on tosiaan niin hidas mopo, että kyllä tästä varmasti halutaankin mennä ohi. Mutta varmaan tää myös katseita vähän kääntää, että joku ajelee tällaisella raisulla. Että vaikka kaikki ei tietäskään, että mikä tää on, niin kyllä suurin osa ihmistä ymmärtää, että nyt on kyllä aika vanha menopeli kyseessä. Ja sitä kautta tulee sit sitä arvostusta. Nyt se sanonta, että on koko elämä aikaa, niin nyt sieltä tulee kyllä käytäntöön, kun tällaisella ajelee meinaan. Ei tällaisen moponkaan nyt voi ihan kauheasti kiirehtiä, että kyllä täällä tää matkanteko on aika rauhallista.